Nyt mennään sitten käsittelemään immunipuutteisten rokottamista. Ja mä oon kerännyt tämmöisiä muutamia nyrkkisääntöjä vaan tähän. Sairaus tai tila voi totta kai heikentää sitä elimistön puolustuskykyä. Ja nämä rokotuspäätökset ja rokotusten ajoitukset on aina tapauskohtaisia. Et on kyse nyt sitten synnynnäisimmunipuutteesta, sen luonteesta, hankinnaisesta immunipuutteesta. Sitten meillä on tämmöinen tila, eli siis raskausaika, joka voi vaikuttaa elimistön puolustuskykyyn, ja raskaana olevat siis ovat tietysti alttiimpia infektioille. Sitten immunivastetta merkittävästi heikentävän hoidon aikana ei yleensä anneta eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia sisältäviä rokotteita. Muita rokotteita voidaan antaa, mutta niiden teho voi heikentyä, ja oikeastaan niitä voidaan yleensä antaa aivan normaalisti, mutta jos se neutrofiilien määrä on alle 0,5 kertaa 10 potenssi 9 per litra, niin rokotuksia ei suositella annettavaksi lainkaan, sillä sitten jo pelkästään pisto voi johtaa hankalaan paikalliseen tulehdukseen. Immunipuutteisilla on usein tavallista niin kuin suurempi tarve saada rokotuksia. Et se rokotuksen antama suoja voi toki sit kyllä jäädä vähän vajavaiseksi, ja tässä oikeastaan se oikea ajoitus on tärkeää, ja joskus voidaan tarvita tehosteannoksia. Voimakkaasti immunipuutteisille ei siis anneta eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia sisältäviä rokotteita, ja lievimmin immunipuutteisille aina puntaroidaan sitä hyötyjä ja mahdollista sairastumisriskiä itse siitä elävästä heikennetystä rokotevirusuksesta verrattuna siihen varsinaiseen oikeaan taudinaiheuttajaan, jota sitten esimerkiksi ympäristössä kiertäisi. Pitää muistaa, että immunipuutteinen ei saa kaikkia rokotteita maksutta osana kansallista rokotusohjelmaa. Että rokottamiseen ei saa tilata sellaisia rokotusohjelman rokotteita, joiden kohderyhmään tämmöinen immunipuutteinen ei varsinaisesti kuulu. Mut hyvään hoitokäytäntöön kuuluu se, että se hoitava yksikkö tai kunta kustantaa ne rokotukset, joita immunipuutteiselle suositellaan, mutta joita hän ei saa siis maksutta osana rokotusohjelmaa. Että kyllä rokotteen hinta on aivan merkityksen verrattuna esimerkiksi perussairaiden hoitokustannuksiin. No, poikkeuksena tästä, että immunipuutteinen ei saa kaikkia rokotteita maksutta osana kansallista rokotusohjelmaa, on tämä kantasolusiirteen saaneet. Että siellä kantasolusiirteen saaneiden rokottamisessa niin se suojan rakentaminen joudutaan aloittamaan alusta, koska se oma luuydin on tuhottu. Tämä koskee autologisia allogeenisia kantasolujen siirtoja. Ja nämä kansallisen rokotusohjelman rokotukset on kantasolun siirron saaneille maksuttomia. Rokotuksissa käytetään niitä yksittäisiä yhdistelmärokotteita. Me rokotetaan siis myös aikuiset kantasolusiirtopotilaat, esimerkiksi viitosrokotteella. Ja tarkemmat ohjeet löydätte eri ryhmien rokottaminen osiosta, ja siellä siitä lääketieteellisten riskiryhmien rokottaminen osiosta, ja siellä on erikseen siis kantasolusiirron saaneiden rokottamisen sivu. Sitten raskaana olevan rokottamisesta muutama sama. Et ihan tämmöisen muun turvallisuusperusteen takia ei yleensä anneta eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia sisältäviä rokotteita, ja niin sanottuja ei-eläviä rokotteita annetaan, jos rokotustarve on olemassa. Näitä on vaikkapa sitten jäykkäkoristus, tehoste, hepatiittirokote. Tavanomaisesti rokotuksia usein siirretään, kunnes se raskausaika on ohi. Et tässä on oikeastaan kyse enemmän siitä, että halutaan välttää semmoista turhaa jossittelua, että jos vauvalla syntymän jälkeen havataankin joku sairaus tai vamma. Sitten muistutan, että kaikille raskaana oleville suositellaan influenssarokotusta, koska raskausaika altistaa vakavalle influenssalle. Se voidaan antaa ihan missä vaiheessa raskautta tahansa. Ja se influenssarokottehan suojaa myös sitä syntyvää vauvaa. Ja influenssarokote on maksuton raskaana oleville. Ja influenssarokotus on maksuton myös raskaana olevan lähipiirille. Sitten muutama nyrkkisääntö vielä immunipuutteisen rokottamiseen. Sillä oikealla ajoituksella rokotukset voidaan antaa turvallisesti ja niillä saadaan paras mahdollinen suoja. Jos kyse on semmoisesta lääkehoitoon liittyvästä immunipuutteisuudesta, niin silloin annetaan ne tarvittavat rokotukset mielellään aina ennen varsinaisten lääkehoitojen aloittamista. Se on se aina se paras asia. Sitten rokotetaan, jos näin ei voida tehdä, niin rokotetaan mieluummin vähintään 1-2 viikkoa ennen voimakasta hoitojaksoa tai hoitotaukojen aikana, tai sitten pyritään ylipäätänsä hoitamaan taudin vakaan vaiheen aikana. No, milloin se kortikosteroidihoito on sitten huomioitava, niin sen katsotaan aiheuttavan merkittävä immunipuutos, mikäli se prednisoni tai muu kortikosteroidihoito jatkuu ainakin 2 viikkoa ja vuorokausiannos on tämän suuruinen kuin mitä täällä sanotaan tässä diassa. Ja meillä on tuolla immunipuutteista rokottaminen osiossa erillinen sivu, immuunijärjestelmää heikentävät tilat, ja siellä on sellainen aputaulukko, jossa käydään läpi tätä kortikosteroidiannoksia ja eri kortisonivalmisteiden osalta. Mutta huomioi aina kortikosteroidihoidon hoitoa saaneen potilaan kohdalla myös se, että onko jotain muuta lääkitystä, joka myös vaikuttaa siihen elimistön puolustuskykyyn. Ja yksilöllisiä päätöksiä joudutaan tekemään.
Sitten kannattaa muistaa, että on myös lääkehoitoja, jotka ei yleensä aiheuta sitä infektioalttiutta lisäävää immunipuutosta, ja mä oon pyrkinyt tähän seuraavaan diaan laittamaan sitten kaikki nämä erilaiset asiat tähän liittyen. Ehkä keskeisin tuolla on toi, että toi paikallinen tacrolimusiinihoito ei aiheuta sitä merkittävää immunipuutosta. Ja muistutan siitä, että lähipiirin rokottaminen suojaa immunipuutteista, että lähipiirille maksuttomana niin annetaan osana rokotusohjelmaa influenssarokote, MPR-rokote. Vesirokkorokotteen perhe itse asiassa maksaa itse tai se immunipuutteeseen läheinen. Se on kyllä ihan tärkeä asia suojata tätä immunipuutteista myös näin rokottaminen läheiset, sillä se vesirokko on kyllä immunipuutteiselle hankala tauti ja siksi nämä vesirokkasairastamattomat lähipiiriin kuuluvat tulisi suojata rokotuksiin. Sitten kannattaa ehkä huomioida tämmöinen pikkuinen juttu, että rotavirusrokote on suositeltava perheen rokotusikäiselle ja rotavirusrokotteelle on kuitenkin tämmöistä tyypillistä, että rokotettu erittää sitä virusta etenkin ensimmäisen annoksen jälkeen. Ja vaippojen vaiheessa kannattaisi huolehtia tämmöistä hygienia-asiasta 1-2 viikkoa rokotuksen jälkeen. Biologisista lääkkeistä oikeastaan sanon ihan yhden dian verran, eli mikäli mahdollista, niin tauotetaan raskaana olevan biologinen lääkehoito loppuraskauden ajaksi. Tällöin se ei sotke sitä syntyvän vauvan rokotuksia. Nimenomaan jos ajatellaan nyt tässä, pitää miettiä näitä eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia sisältäviä rokotteita, joita vauvoille annetaan. Tämä on riskiryhmän kuuluva tämä PCG-rokotus, eli tuberkuloosia torjuva rokote ja sitten rotavirusrokote. Jos tauotus ei ole mahdollista perustaudin pahenemisen takia, niin pohdittavaksi tulee silloin aina, että minkä asteisesti äidinhoito voisi häiritä vauvan puolustuskykyä. Ja kyllä tässä rokotuspäätöksessä painoarvoa joutuu laittamaan tietysti silleen, että se aidon oikean taudinaiheuttajan kohtaaminen voisi olla vauvalla vielä hankalampi juttu. Ja biologisia lääkkeitä ja niiden puolitumisaikoja ja tämmöisiä asioita käsitellään sitten reumatautia sairastaminen rokottaminen sivulla. Ja sitten vielä viimeiseksi laitan näkyviin teille tämän dian, että meillä on tulossa vielä täydennystä sinne hyödyt haita tosiaan ja päivityksiä nimenomaan myös tänne eri ryhmien rokottaminen osioon. Ja ruotsinkielinen sivusto Vaccina Suunner tulee aina pikkasen perässä.